Morjesta vaan. Täällä taas tämä epätoivoinen hoitaja huutelee. Viime videolla kerroin tai viittasin pikkuisen siihen, että on ollut yhteydessä kaikkiin näihin Suomen kunnanjohtajiin ja lähettänyt heille sähköpostia, niin mä annan vähän katetta sille, etten puhunut paskaa, vaan ihan tosissaan olen. Ja tärkeimpänä tietysti jos saada toi THL-touhu nurin, mutta tää tulee tässä nyt niinku kakkosteemana periaatteessa. Ja tässä tehdään rouvan kanssa puita samalla, niin ajattelin kuvailla tämän tässä samalla pois. Eli se viesti, minkä lähetin kaikille kunnanjohtajille, noin 300 kunnanjohtajalle, kaikki muut onnistu paitsi Ahvenanmaa, kun niillä on niin kummalliset ne sähköpostit. Mä en tiedä, sanonut niistä mitään selvää, että mikä noista on nyt sähköpostia ja mikä ei, ne on jotain ihan ihmeellisiä. Mutta mennään itse aiheeseen. Eli se viesti, minkä kirjoitin kaikille, meni näin. Valmistautumista kriisiin, kodin turvajoukot. Toivottavasti tämä homma on jo hoidossa kunnassanne ja viestini on aiheeton. Olen lähettänyt saman viestin jo pari viikkoa sitten omalle kunnanjohtajalle, joka otti viestini vastaan tosi mielellä ja vei asiaa eteenpäin. Lähetän saman viestin nyt jokaiselle kunnanjohtajalle. Nyt ei tehdä politiikkaa, ei ole puoluerajoja, TMS. Nyt toimitaan. Tässä asiaa, ehdotuksia ja ideoita käytettäväksenne, toimikaa parhaalla mahdollisella tavalla. Kotijoukosta huolehtiminen. Kun perheen hoiva-alalla työskentelevä äiti, isä tai molemmat tulee rättiväsyneenä kotiin eturintamalta, olisi tärkeää, että hän saisi levätä, että hän on taas valmis auttamaan muita. Kriisin edetessä lepoaikoja voidaan lyhentää ja hoitajat saattavat joutua tekemään todella pitkää päivää, todella pitkän ajan työvelvoitteista johtuen. Asia koskee sekä sairaalassa että perushoivassa työskenteleviä. Totta kai myös rekkakuskeja, poliiseja ynnä muita, mutta keskityn nyt tässä vaan hoivaan. Aivot ovat ihan tarpeeksi solmussa jo tämänkin kanssa. Kriisin pahentuessa olisi erittäin tärkeää, että hoitajat saisivat sen lyhyen kotona käväisyn pyhittää lepoon. Ei ruoanlaittoon, ei kauppareissuun, ei kodinhuoltoon tai lastenhoitoon liittyviin asioihin. Sota-aikoina isovanhemmat hoitivat tätä puolta. Nyt se on kielletty, etenkin jos ikä on mittarissa yli 70 vuotta tai kuuluu muutenkin riskiryhmään. Nyt tarvittaisiin vapaaehtoisia naapureita, erilaisia seuroja, seurakuntaa ja järjestöjä. Samoin tällä kevennettäisiin työssä olevan hoitajan tai muita kriittisellä alalla tai muilla kriittisillä aloilla työskentelevän henkistä kuormaa, kun hän saisi keskittyä työhönsä, tietäen, että kyllä ne alaikäiset lapset kotona pärjää. Jonkun täytyisi lähteä organisoimaan tätä. 500 000 suomalaista räkii tällä hetkellä kattoon, Netflixiä tuijottaen. Mielestäni olisi kohtuullista, että kaikki osallistuisivat talkoisiin. Poikkeusaika vaatii poikkeuksellisia toimia. Ja sitten korostetusti. Tämä etenkin silloin, jos kriisi menee pahaksi ja hoivahenkilöstö on lujilla. Mutta mielestäni tähän kannattaa valmistautua jo nyt ja rakentaa verkostoja kuntoon. Kiitos, jos otat asiani tosissaan ja reagoit. Ystävällisin terveisin, lähihoitaja Lasse. Ja lähetin tämän kaikille Suomen kunnanjohtajille, ja aikaa kaivaa näitä sähköpostiosoitteita meni aika monta tuntia. Niitä sai semmoisen noin 30 sähköpostiosoitetta tunnissa oli se tahti, millä tämä homma eteni. Ja oman kunnan johtajamme lisäksi tähän asiaan reagoi, arvatkaa kuinka monta kunnanjohtajaa. Yksi.
Pirkkalan kunnanjohtaja. Terveisiä sinulle. Olet ilmeisen hieno mies. Ja voihan tietysti olla, että kaikki kunnat on jo tämän homman laittanut pyörimään, että mun viestini aiheita, mutta rohkenen ehkä aavistuksen epäillä. Onneksi omassa kunnassa on ainakin toimeen tartuttu, ei sieltä ole niinku, luvattu. Ei ole luvattu muuta kuin, että viesti otetaan vakavasti ja se on viety eteenpäin. Ja olen ollut oman kunnanjohtajan kanssa puhelinyhteydessä ja hän on vakuutellut, että he yrittävät saada tähän esimerkiksi seurakuntaa tai SPR:ää tai jotain muuta tätä organisoimaan, mikäli tilanne äityy pahaksi. Ja niinhän siinä taitaa käydä. Kiitos, jos jaksoit katsoa videon ja saa laittaa eteenpäin tai olla laittamatta. Ihan miltä tuntuu. Me jatketaan tässä puuhommia. On hoitajan vapaa päivä.